Sandbox on talonrakennusalalle tarkoitettu oppimispeli. Sen ympäristönä toimii 3D-virtuaalimaailma Real Extend. Peli sisältää 6 vaihetta ja sen tavoitteena on rakentaa omakotitalon perustuksen. Sandbox-peliin laaditut oppimistehtävät liittyvät rakennusalan perustutkinnon opetussuunnitelman opintokokonaisuuksiin. Peli mahdollistaa niin itsenäisen opiskelun, parityön kuin myös koko opiskelijaryhmän samanaikaisen työskentelyn, jota opettaja voi niin reaaliajassa kuin virtuaaliympäristössä seurata ja tarpeen mukaan ohjata.